Oikein kivasti kyllä onnistui. Nyt tää kihara oikein tuli semmonen tiukka ja hyvä väri. Voi kun sä oot niin taitava. Kuule, nähdään ensi viikolla taas. Joo, soittele. Ja kiva, että tykkäsit. Hei. Hei hei. On niin mukava tulla aina tänne sinun liikkeeseesi kahville ja seuraamaan sinun työskentelyäsi. Pienenä minäkin halusin kampaajaksi, mutta ei sitä mitään tullut. Sinä olet oikea mestari. No, älähän nyt liioittele. Huoriin. Vaasan kattu 16, vai oliko se 18? Kokeillaan. Päivää taloon. Päivää. Mikä herkkupala. Te taidatte olla itse omistajatar. Juu, kyllä minä olen. Noin kauniit hiuksetkin. No, kauniit hiukset kuuluu vähän niin kuin ammattiin. Tietysti. Teidänlaisella tytöllä sitä varmaan kauppa käy. No, se vähän riippuu päivästä, että hiljaisempina aikoina voi olla 5 asiakasta ja sitten taas joskus juhlapyhien aattona niin jopa yli 20. 20 asiakasta? Niin, miehiä, naisia, lapsia. Ja ihan yksikö te heidät hoidatte? Olen minä joskus kiireisempinä aikoina pyytänyt jotain nuoria tyttöjä apuun, mutta eihän siitä mitään tule. Ne pulisee ja söhlää ja asiakkaat on harvoin tyytyväisiä. Ja heti, jos niitä pyytää tekemään jotain vähänkin muuta kuin ihan sitä tavallista, niin eihän ne osaa ja heti ovat huutamassa minua apuun. Se on totta, minäkin olen huomannut sen. Työskentelettekö te yhdessä? Ei, en minä. Minä olen vain joskus silloin tällöin täällä hieman katselemassa. Voitte uskoa, että hän on oikea mestari. Hänellä on niin näppärät kädet. No mikäs siinä sitten? Ruvetaan hommi. Selvä. Istukaa alas. Istukaa. Something special, juu. Tehkää ihan mitä vaan. Nöyryyttäkää. Pankaa mut koville. Something special, kyllä. Mutta jos minä kuitenkin aloitan ihan normaalisti lyhentämällä hieman. Mitä helvettiä? Rauhallisesti vaan. Se sattuu. Eikä satu. Minä otan ihan muutaman sentin ja vedän sitten loput sähkörullille. Ei. Nyt tuli eukkua ikävä terve. Mikäs sille nyt tuli? Oltais me voitu vaan vähän ohentaa. Niin, tai värjätä.